No niin, valeinsinööri terve, ja luitte aivan oikein tuosta otsikosta, että Opeli on myyty. Ja joo, niin rakas ja ihana kuin se olikin mulle ja vaikutti siltä, että meidän ystävyys jatkuu mahdollisesti tosi pitkään, että voi olla, että minä maadun ennen kuin Opeli, mutta ei kuitenkaan käynyt niin. Se melkein niin kuin vahingossa ostettiin multa pois ja tosiaan siinä kävi oikeastaan niin, että se meni vähän niin kuin tuohon lähipiiriin sillä lailla, että kyllä mä sitä tuun näkemään jatkossakin varmaan vielä, että ei aivan täysin katoa mun elämästä, mutta eri paikkakunnalle meni kuitenkin, että sillä lailla ei nyt sitten aivan tässä niin kuin arjessa enää mukana ole. Se oli hauska tavallaan se tarina, että miten tämä nyt sitten näin meni, että tuo ostaja oli siellä ollut vähän sillä mielellä, että pitäisi saada joku auto hommattua, joku semmoinen kyläauto, millä olisi näppärä siinä liikkua siinä lähiympäristössä, ja olivat jo vähän niin kuin lähdössä siinä, että nyt mennään katsomaan jotakin peukeottia, mikä oli myynnissä, ja siellä oli sitten kuitenkin, isäntä oli mennyt perunamaalle siinä vielä, ja emäntä oli siinä ruvennut valmistautumaan, että nyt kohta lähdetään kylille, mutta niin vain kun sieltä isäntä tuli perunamaalta, niin hän oli todennut, että ei kyllä nyt, me ostetaan se valeinsinöörin auto, että näin se vaan on, ja sitten sieltä tuli mulle puhelua, että vieläkö se on myynnissä ja onko se nyt valmis ja näin päin pois, ja kyllähän sitä sitten kaupat tuli, niin se oli vähän niin kuin just sain sen valmiiksi tuossa ja ei oikein vielä ollut niin kuin mitään ajatusta sen myymisestä ollut sen kummemmin siinä, mutta näin nyt sitten kävi. Ja mikäs siinä, se jatkaa eloansa siellä. Ja jos siihen tulee jotakin ihmeellistä, niin ehkä voi olla, että tehdään videotakin sitten siitä vielä. Katsotaan. Mutta mä lupasin jossakin kohtaa, että katsotaan sitten lopuksi, että paljonko tuohon Opeliin nyt sitten meni euroja siihen kuntoon laittamiseen. Niin se olisi vissiin vähän niin kuin sen aika nyt sitten tässä kohtaa. Niin sen takia mulla on tämä läppäri tässä nyt auki, niin voidaan sitten lähteä käymään tätä listaa tästä läpi. Ja mä nyt päätin, että mä en nyt tässä avaa sitä ostohintaa ja myyntihintaa sen kummemmin. Se auto on nyt mennyt eteenpäin sinne, mutta katsotaan, mitä sitä rahaa on tähän sitten pumpattu, niin voitte siitä vähän päätellä sitten, että miten hyvä projekti tämä nyt sitten lopulta oli tai ei ollut. Ja niin kuin videoista on nähty, niin kyllä siinä aika kaikenmoista on tehty, ja ei se tietysti aivan ilmasta ole, vaikka on koettanut kyllä niin kuin löytää aika halpoja osia, mutta silti, no eikä se auta muuta kuin lähteä tästä tutkimaan asiaa. Ihan alkuunhan homma lähti siitä, että se öljyvuoto piti saada kuntoon, ja siihen tarvittiin nyt sitten se uusi öljypohja, ja se maksoi 84 € käytettynä se öljypohja, ja se tosiaan oli siitä Captivasta, ja sen saatiin muokattua sopivaksi, niin tuossa 84 taisi olla postikulukki mukana tosiaan, ja se oli ihan ok. Tiiviste siihen maksoi tuollaisen vajaa 6 €, se ei ollut kallis, mutta siinähän sitten lopulta selvisi, että ei se edes kuulunut se tiiviste siihen, että sehän pantiin sillä liimalla kiinni, että se oli aivan täysin turha ostos tuo tiiviste, että aina välillä käy näinkin, että näitä jää sitten vähän käyttämättä näitä ostettuja osia, niin kuin nyt tässäkin. Venttiilikoppahan vuoti kans aika huolella sieltä öljyä, niin siinä se uusi tiiviste siihen, no se oli joku 3,69 €, ja sitten ne O-renkaat oli 1,10 € siihen, mitkä kans vaihdettiin siihen muovikoppaan, ja tiivisten liima 3,5 € näköjään maksanut, että nämä ei ole kauhean suuria panostuksia ollut nämä. No sitten oli sitä lämpiämisongelmaa, niin sitä lähdettiin sillä termostaatilla sitten jahtaamaan, ja termostaatin hinta oli 9,83 €. Ei ollut sekään kauhean kallis hankinta. Ja sitten tosiaan selvisi, että se jakopääsarja alkoi olla niin kuin siinä mallissa, että pitäisi vaihtaa. Eikö se ollut niin, että siinä oli tavallaan niin kuin aika tullut vastaan, että kilometrien puolesta niin kuin vielä ei tarvitsisi vaihtaa, mutta piti siis vaihtaa. Se maksoi 58 € se jakopääsatsi. Et siinähän oli se remmi ja sitten oli ne kiristin ja rullat ja näin, niin en pidä kalliina kyllä. Ja se oli kuitenkin, eikö se ollut Ina-merkkinen, että ihan ok merkki. Vesipumppu oli ajatus vaihtaa tietysti siinä samalla, niin kuin kannattaa, kun se sama jakoremmista siellä pyörittää, mutta siinähän kävi niin, että se ei sitten ollutkaan sopiva. Jouduttiin laittamaan se vanha vesipumppu sinne takaisin sitten. Se vesipumppu maksoi näköjään 9 €, mutta no, se oli nyt sitten 9 € tappio siinä. Sitten mä olin valmiiksi ostanut siihen takaluukkuun, kun siellä oli se hieno se nippusiden viritys, mistä se avattiin, niin mä ostin siihen jo sen sähkölukon, sen lukkoyksikön, mikä on siellä niin kuin takaluukussa kiinni.
Se maksoi käytettynä 38 €. Ja sitten mä ostin myöskin sen avausnapin, sen missä on se kumi ja lähtee se johto siitä, niin käytettynä sekin, se oli 25 €. Ja näistä nyt sitten kävi niin, että lopulta käytettiin vaan se nappi, mutta taas vähän tämmöinen, että kun näitä osia tilaa, niin ei viittisi odotella sitten aina niin kauhean kauan, että tuokin oli vähän semmoinen, että mä halusin sen kerralla sitten laittaa kuntoon, eikä niin, että mä tilaan jotakin ja katson, että oho, ei se ollut se vika siinä ja kokeillaan jotakin toista. Mutta no joo, tietysti olisi voinut etukäteen sitten vähän niin kuin koittaa sitä siinä jo selvitelläkin, että mikähän se vika mahtaisi olla, mutta mä nyt tein niin, että mä siinä alkuvaiheessa tilasin listan tätä tavaraa, niin kuin, että pääsee sitten hommaa edistämään niin kuin mahdollisimman pian. Mutta joo, 38 € jäi tavallaan tappioksi, koska sitä ei sitä lukkoa sitten tarvittukaan. Mutta sitten vaihdettiin sinne se sisäverhousmuovi sinne takaluukun sisälle. Se oli näköjänsä 30. Se oli myös käytetty osa. Ja näistä tietysti postikulut on mukana kaikissa. Öljyt meni tietysti uusiksi. 2,5 € oli öljyn suodatin. Ilman suodatin oli tämmöinen 6,5 € ja raitisilman suodatin 4 €. Että näihin niin kuin perussuodattimiin ei kyllä mitään niin kuin kauhean suuria summia ole tarvinnut laittaa. Samoin se jakopääsatsikin. Että tämmöiset niin kuin normihuolto-osat, niin tuommoiseen Opeliin tuntuu olevan kyllä tosi halpoja. Että se ei kyllä ole mikään niin kuin ongelma, että se auton niin kuin huoltaminen ja niin kuin se perusylläpito ei kyllä niin kuin luulisi olevan rahasta kiinni. Se on enemmän sitten viittimisestä kiinni, että haluaako ne hommat tehdä, jos siis itse niitä tekee. No sitten ne takakoiran luuthan oli semmoinen kohtuu koominen juttu, että toinen oli ihan rikki ja toisesta ei ollut oikein enää mitään jäljellä muuta kuin yksi pallo siellä niin kuin kiinni enää siellä vaka-ajassa, niin ne meni uusiksi ja ne maksoi niinkin paljon kuin 9,20 € näköjään sitten molemmat, tai siis yhteensä. Jarrunestettäkin mä oon näköjään ostanut .4, mutta vaihdoinko mä niitä edes? Kyllä mä ne vissiin on vaihtanut. Mä en oikein itsekään muista. Niin olihan mulla se jarruremonttivideo siinä ehkä mä ne vaihdoin. Kyllä mä uskon, että mä vaihdoin ne. Joo. Sitten jäähdytysnestettä. 10 litran pönikkä piti ostaa, koska mähän huuhtelin sitä järjestelmää ja pistin niin kuin aivan täysin uudet nesteet sinne, kun se vaikutti vähän semmoiselta epämääräiseltä sekin ja oli sitä lämpöongelmaa, niin tuo maksoi 20 tuo pönikkä sitä. Mä oon tänne kirjannut sitten ton fosforihappopurnukankin, eli litran, niin se on tämmönen 12 €, mutta sitä nyt lutrasin sinne alustaan ja semmoisiin paikkoihin, missä oli semmoista pintaruostetta, myöskin siellä niin kuin maalipinnalla semmoisissa, mitä fiksattiin, niin se oli se, ja jarrukliineriäkin on ostanut, se on 6 € juttu. Sitten mä laitoin sinne jäähdytysjärjestelmään myöskin tuollaista puhdistusainetta ennen sitä vaihtoa, niin se näköjään oli tämmöinen 10 juttu. Sitten mä oon hakenut siihen sitä värimassaa, kun piti vähän maalailla niitä ruostejuttuja sieltä, niin 27 € näköjään on se maksanut se pieni purkki auton metalliväriä. Ja sitten öljyt 5W30, se oli sitä Wolfia, niin 45 ja risat maksoi sitten ne. Ja sitten ne konepellin kaasujouset, millä lopulta korvattiin se hieno rengas, mikä mulla oli siinä pitämässä. Ja oli jo kaikkien suosikki, mutta siitä hankkiuduttiin eroon 12,5 € hinnalla sitten, kun nuo kaasujouset vaihdettiin. No toi oli itse asiassa yllättävän kallis sitten se imuputkitötterö, mikä laitettiin sinne ilman suodatin kotelo ja imusarjan väliin. Niin se oli näköjään tommonen reilu 28 € sitten se. Mutta kyllä kaikista niin kuin hintavin juttu tässä projektissa oli se, mikä oli myöskin kaikista ikävin varmaan niin kuin vaihtaa, eli se hammastanko. Ja 255 € siihen lopulta meni. Mähän ostin ensin sen väärän, mutta mä sain onneksi sen palautettua ja sain siitä sitten rahat takaisin. Niin siitä ei sillä lailla tullut tappiota sen kummemmin, mutta sitten tämä oikealla osanumerolla hankittu, niin oli kyllä sitten aika paljon kalliimpi ja tuohon meni niin kuin ikävän paljon rahaa. No mä ostin ne raidetangon ulko- ja sisäpäät siihen, mutta nehän nyt sitten lopulta jäi vaihtamatta. Nehän oli ihan ok, mitkä siinä oli, niin ne nyt oli sitten no jo 20 € yhteensä niihin sitten meni. No sitten se ohjaustehostimen öljy tuli vielä sinne vaihdeltua. Se oli 9,5 € sitten se. Ja sitten noi jarrulevythän oli aika lailla loppu, niin ne maksoi sitten
59 euroa ja palat oli sitten tuommoiset 14 euroa. No sitten tässä loppuvaiheessa laitettiin niitä litkuja sinne koneeseen, niin se maksoi se Motulin se hydrojen elvytysaine 7,5 euroa. Ja sitten se RVS oli 30 luokkaa se purnukka, kun se oli tarjouksessa. Tuolla oli vielä tuo paljekumisarja raidetankoihin, sehän me nyt taidettiinkin vaihtaa, se oli 11 euroa, eli ne uudet haitarikumit ja sokat sitten siinä, kun se hammastanko vaihdettiin. No sitten se keskinäytön taustavalo oli siinä ongelmana, se välillä tykkäsi toimia ja välillä ei. Siihen mä hommasin tällaisen uuden käytetyn näytön, se oli tommonen 31 euroa se. Sitten se homma jäi vähän vaiheeseen, se on mulla täällä edelleen jossakin, ja mä veinkin sen tuonne toiseen talliin se osa, mä en sitä saanut vielä niin kuin fiksattua, se ei uutta omistajaa hirveästi vaivannut, ja siinä ilmeisesti oli käynyt vielä niin, että se oli ruvennut sitten myöhemmin toimimaan taas se vanha näyttö siinä, niin mennään nyt sillä tässä kohtaa. Ja sitten vielä voimansiirtoon laitettiin öljyt vähän niin kuin joka paikkaan, se oli toi 38 euroa se purnukka siihen, ja sitten vielä, jotta saatiin lopulta se leima hankittua, niin sinne piti vaihtaa taakse se alatukivarsi sinne apukuskin puolelle. Se oli tommonen 74 ja risat. Ja sitten vielä ne koiranluut eteen oli reilu 15 euroa sitten yhteensä. Ja näköjään se sitten ensin tuo katsastus ja sitten siihen vielä maksullinen jälkitarkastus, niin 81 euroa on sitten siihen palannut sitten vielä. Mutta joo, tässähän oli muutamia semmoisia juttuja, mitkä oli sitten vähän niin kuin turhia loppujen lopuksi, että siitä voisi muutaman kympin vähentää kyllä sitten, niin kuin, jos haluaisi ihan niin kuin todellisen kustannuksen. Toisaalta sitten, no joo, kaikkeen tähän siirtelyyn ja testailuun on tietysti palannut bensaa, että senkin voisi tietysti sitten tähän lisätä, jos haluaisi. Ja mitä nyt sitten haluaakin, että paljonko on mennyt kahvia ja energiajuomaa ja mitä muuta sitten tähän valmiiksi saattamiseen. Mitä työkaluja ei muistaakseni hajonnut ehkä, niitä ei tarvitse tähän hinnoitella. Mutta no niin, lopulta nyt sitten jos päästä siihen niin kuin loppusummaan, että mitä se nyt sitten oli, niin mä oon tänne kirjannut Exceliin nyt sitten, tai itse asiassa tämä on LibreOffice Calc, on tämä ohjelma, koska tuemme avoimen lähdekoodin hyviä softia, niin 1102 euroa ja 75 senttiä, eli 1102 ja risat on sitten tämä näiden osien kustannus, mitä tähän tuli pumpattua tähän Opeliin. En mä tiedä, yllättikö teitä jompaan kumpaan suuntaan, oliko yllättävän vähän vai yllättävän paljon, niin laittakaa nyt kommenttia tosiaan. Ehkä se mun näkövinkkelistä se oli vähän enemmän kuin mitä mä niin kuin sillä Stetsonista olisin kiskassu. Että mä olisin sanonut, että se olisi alle tonniin jäänyt, mutta se oli tietysti toi hammastanko, että kun siihen meni niin kuin käytännössä melkein 4/4 tuosta käytetystä budjetista, niin se oli semmoinen yllätys, mitä en kyllä niin kuin arvannut etukäteen, että se olisi siinä entinen. Ilman sitähän tuo olisikin ollut sitten niin kuin jollakin lailla miellyttävämpi tuo saldo tuossa, mutta joo, kyllä se oli se vähän enemmän, mitä mä ajattelin. Ja tietysti silloin, kun mä tämän auton ostin, niin mä nyt henkisesti, ehkä mä nyt vähän varauduin, että tonnin siihen voi niin kuin laittaa, ja sitten siinä on ehkä vielä joku järki, ei enää kovin paljon, mutta kyllä se ehkä se toive mulla oli, että me oltaisiin niin kuin jollakin 5 satkulla niin kuin pärjätty, että kyllä tämä sillä lailla niin kuin negatiivinen yllättäjä oli tämä auto, että varsinkin silloin kun sitä ilmoitusta siinä lueskelin, niin siitä tuli kyllä semmoinen kuva, että niin kuin tämä voisi olla ihan ok vehje kuitenkin. No tuli siitä nyt lopulta ihan ok vehje kaikkinensa sitten, mutta ei tässä nyt niin kuin sillä lailla päässyt mitään tiliä tekemään ja nyt kun se tuohon lähipiiriin meni, niin hinnoittelu oli kyllä semmoinen, että ei tästä nyt mulle niin kuin minkäänlaista tuntipalkkaa kyllä niin kuin jäänyt tästä hommasta. Että enemmän tässä nyt mentiin vähän niin kuin sisältö edellä, että saatiin tehtyä näitä videoita sitten ja oli tämä niin kuin ihan hauskaa mun mielestä, niin kuin aina välillä sitä tekee mieli jotenkin tämmöistä, että saisi ostaa jonkun auton ja laittaa sen kuntoon ja niin kuin nyt kaikki autokanavat tekee nykyään, niin se oli ihan sillä lailla hauskaa, että vaikka se nyt oli vähän työlämpi, mitä olin ajatellut, niin en mä nyt sillä lailla pahalla muistele tätä projektia. Siinä oli ihan kivoja juttuja, jos ei sitä hammastangon vaihtoa lasketa. Aina näissä joku on semmoinen typerä, mikä ärsyttää. Se oli nyt se tällä kertaa. Mutta kyllähän se niin kuin, alun perinkin se ajatus oli mulla, kun mä tämän auton ostin, että tämä on niin kuin, ainakin niin kuin osittain semmoinen sisällöntuotantoauto sitten, että saa tehtyä näitä videoita sitten tästä. Ja aina kaipaa vähän vaihtelua, että ei pelkästään noita olemassa olevia autoja rassaille, niin
tämä tarjosi nyt sitten semmoista pientä muutosta siihen joksikin aikaa. Ja toki oli se ajatus mulla siinä, että tästä olisi tullut se niin kuin ajo-opetusauto sitten myöskin, mutta kyllä se nyt sitten vähän toisin kävi, että siitä muutaman kerran tuossa taisteltiin aiheesta jonkun verran ja mä nyt ehkä sitten totesin lopulta, että ehkä mun on nyt vain järkevintä perääntyä tässä asiassa, että se ei nyt tästä niin kuin muuksi muutu, niin katsotaan joku vähän semmoinen järkevämpi auto sitten siihen hommaan. Kyllä se ihan totta on, että onhan toi nyt, kun otetaan nuori neiti, jolla ei ole niin kuin mitään kokemusta autolla ajamisesta, niin ei sitten ehkä kaikista miellyttävin on lyödä tommosen niin kuin Kolhon City Masterin rattiin ensimmäisenä. No ei toi nyt sentään mikään vanha Pajero, että se olisi vielä vähän karumpaa, mutta et kuitenkin ihan niin kuin nykyaikaisesti ajettava auto, että se toimii niin kuin auton kuuluu, eikä ole mikään semmoinen työkone, mutta silti niin tulee nyt jotain muuta sitten tilalle. Ja mä jo tiedän, mikä se muu on, te ette välttämättä tässä kohtaa vielä tiedä, koska mä en ole sitä esitellyt, mutta se tulee nyt sitten toki kanavalle. Mulla on siitä jo pari videota tehty, tai itse asiassa mulla on aika montakin videota taitaa olla tehtynä siitä seuraavasta autosta sitten, mikä on hankittu sitten vähän niin kuin tähän tehtävään. Ei siitä mihinkään pääse. Autoja kun korjaillaan, niin kyllä siihen rahaa jonkun verran menee. Tässä tapauksessa voi tietysti todeta, että jos siitä tekee videoita, niin kyllä tämmöiset saa katettua niillä videoiden tuloilla sitten jossakin määrin tämmöiset halpojen autojen remontit, mutta tietysti valtavasti aikaa menee ja niin kyllä pitää niinku tykätä tästä touhaamisesta. Ei tässä niinku sillä lailla mitään niinku järkeä tavallaan ole, mutta miksi pitäisi ollakaan, että tämä on aivan mukavaa puuhastelua. Jatketaanpa seuraavalla kerralla taas, niin ei muuta kuin morjesta. Neljännes tavallaan tosta käytetyt. No tuolla oli vielä tuo paljekumisaira. Sitten mä laitoin myöskin sinne jäähdytysjärjestelmään tuollaista niinku puhdistus. Sitten mä laitoin sinne